Tervetuloa Puheenaihe-podcastiin ja tänään meillä on aiheena kybersota ja kybersodan käynti. Ja olemme saaneet tänne asiantuntijavieraaksi F-Securen tutkimusjohtaja Mikko Hyppösen. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja mun nimi on Leevi Leivo ja mun kanssa täällä tuttuun tapaan Rami Kurmo. Joo, tervetuloa myös mun puolesta. Kiitos, kiitos. Ja tämä ohjelmahan on katsottavissa YouTubessa ja sitten voi kuunnella esimerkiksi Spotifysta tai muulla podcast-alustoilta. Ja tosiaan nyt kun nautitaan, niin tätä Ukrainan sotaa on tämmöinen kaksi viikkoa tässä nyt – käyty, mutta ennen kuin hypätään tähän Ukraina-sotaan, niin jos käyisi vähän semmoisia niin perustermistöjä läpi, että – miten sä, Mikko, määrittelisit ylipäänsä, että mitä tarkoittaa kybersodan käynti? Termit on vaikeita ja kiistanalaisia, mutta ehkä se on myöskin vähän akateemista se vääntö siitä, että mikä on mitä. Se mun mielestä on kuitenkin aika tärkeä sääntö, että ei pitäisi kutsua sodaksi jotain semmoista, mikä – ei ole sotaa. Ja, ja, tämä termi kybersota on oikein malliesimerkki semmoisesta, että niin kuin vuosien ajan vähän väliä lehtien otsikoissa on, on käytetty, että niin kuin Venäjä, Venäjän kybersota Eurooppaa vastaan, kun oikeasti se on ollut esimerkiksi vakoilua, eli valtiollista vakoilua tietoverkkojen kautta. Ja, ja vakoiluhan ei ole sotaa. Tiedustelu on tiedustelua, vakoilu on vakoilua, sota on sotaa. Ja se, mitä me nyt parhaillaan ollaan nähty tässä tosiaan parin viikon ajan Ukrainassa ja siihen liittyvät kyberiskut, niin ne, se on kybersota, koska siellä on sota käynnissä. Mutta valtaosa valtiollisista kyberiskuista on jotain ihan muuta kuin sota. se on tiedustelua, vakoilu tai kenties sabotaasia. Ja eli ihan sama isku, ihan samanlaisilla työkaluilla rauhan aikana olisi kybersabotaasia, mutta sitten jos käynnissä on sota, niin sittenhän se on sotaa. Ja silloin sitä pitää kutsuakin sodaksi. Millä tavalla, jos miettii valtioiden toimintaan, tämmöiseen kybersodankäyntiin, niin millaista varustelua siihen tehdään ja jos mietitään vaikka tämmöistä niin kuin sit rauhan aikaa, kun ei ole kybersota käynnissä, niin millaisia toimenpiteitä me nähdään, että eri valtiot vaikka tekee ajatellen mahdollisia kybersodan skenaarioita? Teknologia on aina muokannut sitä, että miten me ihmiset sodimme, sotamme ja tappelemme konfliktimme teknologinen kehitys on muuttunut aseita vuosisatojen varrella vaikka kuinka paljon ja vienyt meidät niin kuin alkuperäisestä miekoilla käytävästä maasodasta tämmöiseen nykyaikaiseen sodan kuvaan, mitä, mitä me nykypäivänä nähdään. Ja tämä kehitys tietysti tulee jatkumaan, jatkumaan tulevaisuudessakin. Ihmiset varmaan tulee sotimaan aina. Ja verkossa nämä, nämä, hyökkäykset on vähän erilaisia. Siinä, siinä on kaksi isoa eroa perinteisiin aseisiin verrattuna. Toinen liittyy peloten vaikutukseen ja, ja kiistettävyyteen ja, ja toinen liittyy sitten siihen, että nämä, nämä kyberaseet on niin kuin – no nimenomaan se, että niitä ei voi, niin kuin, niitä ei voi näyttää vihollisille. Perinteisiä aseitahan näytetään sotilasparaateissa – tosi mielellään. Suomikin järjestää sotilasparaateita, itsenäisyyspäivän paraatia, siellä on meidän, meidän tota, – hävittäjä tekee ylilennon ja, ja näytetään meidän niin kuin Samsungin tykkejä, mitä Etelä-Koreasta tuotu Suomeen, että katsokaa nyt näitä kaikkia – ja tätä tehdään siis osittain tietysti hengen nostatuksen takia, mutta osittain sitten pelotevaikutuksen takia. Tämä myöskin on se syy, minkä takia esimerkiksi kaikkien maiden ilmavoimien, koneiden niin hyvin tarkat määrät, mitä hävittäjiä milläkin maalla on, löytyy Wikipediasta. Tämä on, tämä on vaikutusta. Se, että me tiedetään täsmälleen ne, ne 11 maata, ne yhdeksän maata, joilla on, on ydinaseita, niin, niin se, on, se on myös pelotenvaikutusta. Ukrainalla ja Etelä-Afrikalla siis oli ydinaseita, tai heillä oli 11 maata, mutta nykyään niitä on yhdeksän. No, Kyberillä ei ole peloten vaikutusta, koska kyberjoukkoja ei voida viedä sinne sotilasmarssille. Tai ei jos ei, ei kauhean näyttävää, sanotaan näin, kun ei ole mitään näytettävää. Sen sijaan, jos me oikeasti näytettäisiin jossain vaikka sotilasharjoituksessa tai, tai tämän tyyppisessä, että mitä kyberhyökkäyksiä meillä oikeasti on käytettävissä ja miten ne toimii ja miten ne lamauttaisi jotain tiettyjä järjestelmiä, niin me menetettäisiin ne kyberaseet, koska siis kyberhyökkäys on – Koodin pätkä, joka hyödyntää jotain heikkoutta jossain järjestelmässä, vaikkapa Windowsissa tai iPhoneissa. Tai sitten se voi olla joku asejärjestelmän, joku rea reaaliaikainen Linux-käyttöjärjestelmä, jossa on joku heikkous. Mutta siis siellä on bugi, ohjelmointivirhe, jonka koodari on tehnyt. Ja kun mä näytän sulle, että hei, meillä on hyökkäys tätä reikää vastaan, jonka avulla me estetään tämän laitteen toiminta tai tuhotaan tai tämä laite tai muutetaan sen toiminta jollakin tavalla, niin sen jälkeen sä voit tehdä saman. Ja tämä, tämä erottaa niin kuin kyberaseet kaikista muista aseista. Eli se voi kopioida. Se on, se on dataa. Dataa voi kopioida äärettömiä määriä. Ja jos sä näytät sen toimintalogiikan hyökkääjälle tai viholliselle, niin ne voi pölliä sen ja tehdä saman sinua vastaan. Eli nämä oikeastaan erottaa ne perinteiset aseet ja kyberaseet. Se, että se peloten vaikute on erilainen ja se, että sä et voi esitellä niitä muille. Niin tuossa varmaan tulee myös se, että et jos kertoisi viholliselle, että – minkälaisia kyberaseita on, niin se myös mahdollistaa sen, että niiltä vastaan pystyy sitten puolustautumaan helpommin. Myöskin se. Ja se puolustautuminen tavallaan, se ehkä paremmin toteutuu muissakin aseissa. Että jos kehitetään jotain uuden tyyppisiä, uuden tyyppisiä, aseita, niin se, että vain tiedetään, että niitä on olemassa, niin ehkä osataan jotenkin sit tunnistaa, kun niitä käytetään tai puolustautuu niitä vastaan. Mutta mut ei, ei, se niiden kopiointi ehkä kauheasti helpota. Se ei välttämättä ole silti helppoa. Mutta kyberaseissa, niin kun, jos tiedät vaikkapa, että – Uusimmassa Chrome-selaimessa on reikä, joka liittyy fonttien käsittelyyn tässä tietyssä tilanteessa. Niin sitten voit pistää omat nörttijoukkosi tutkimaan nimenomaan sitä, että hei, täällä on reikät. Me tiedetään, että täällä on reikät niin nyt etsitään se. Ja se on tuntematon, kun siihen ei ole mitään päivitystä, siihen ei ole paikkaa. Ja tämän takia nämä on, on niin hyödynnettävissä. Ja tämä on kyllä niin kuin aika, aika eriskummallinen kuvi. Pystyykö jotenkin sanomaan historiasta, että missä vaiheessa on ensimmäistä kertaa käyty kybersotaa – se määritelmät, sillä puolella, siellä on vähän erilaisia mielipiteitä. Jotkut aloittaa jo tuolta Persianlahden ensimmäisestä sodasta, jossa legendojen mukaan vietiin linjoja, jotka toimitettiin trojanisoituja printtereitä tai vastaavia. Mä oikeastaan aloitan kyllä niin kuin nykyaikaisen kybersodan käynnin laskennan tai kyberaseitten käytön tai valtiollisen offensiivitoiminnan varmaan Staxnetistä. Se on muista hirveän selkeä Vedenjakaja aika ennen Stuxnetin ja aika Stacksnetin jälkeen, eli siis vuosi 2010. Obaman ensimmäinen kausi on käynnissä, ja ongelmana on Iranin ydinrekastamisohjelma, joka on erityisen iso ongelma, okei, kaikille, mutta erityisesti Israelille, joka on siinä ihan vieressä. Ja tämä hyökkäystekniikka oli aivan poikkeuksellinen, oikeastaan ensimmäinen kerta, ainakin ensimmäinen kerta, kun me varmasti tiedetään, että valtiollinen hyökkäys fyysisesti tuhosi laitteita tässä tapauksessa näitä sentrifugeja, jotka rikasti uraanikaasua näiden Iranin rikastamisohjelmafasiliteettien sisällä. Ja me, yksi asia, mitä me ei tänä päivänäkään vielä tiedetä, on se, että, että nämä tuhoutuneet sentrifugit, tuhoutuiko ne niin kuin, tai kuinka väkivaltaisesti ne tuhoutui. Siis siellä on mahdollista, että siellä kuoli ihmisiä siinä vaiheessa, kun nämä sentrifugit lähtee käsistä ja ne siis pyörii ylijäänin nopeuksilla, kun ne pyörittää tätä uraanikaasua ja rikastaa sitä. Ja tämä, tätä mä myöhemmin niin käyttänyt ehkä vähän nyt dramatisoiden verrokkina, että kun fyysikot menettivät viattomuutensa vuonna 1945, kun heidän taitojaan ensimmäistä kertaa käytettiin sodankäynnissä ydinpommin muodossa, niin samalla tavalla sitten tietokone ihmiset tai nörtit menettivät viattomuutensa 2010, kun Stuxnet lähti liikkeelle. Ja Stuxnethan on kyberase, mutta Stuxnet-hyökkäys ei ollut kybersotaa, vaan kybersabotaasia, koska Yhdysvallat ja Israel, jotka tämän hyökkäyksen tekivät, eivät olleet sodassa Iranin kanssa. Ja tämä on samaan aikaan taas jälleen kerran esimerkki tästä kiistettävyydestä. Me siis tiedetään, että se oli Yhdysvallat ja Israel. Mutta ei sitä edelleenkään ole kukaan myöntänyt, eikä sitä oikein edelleenkään voi todistaa. Ehkä paras myönnytys tai myöntäminen Yhdysvaltain hallituksen tasolta liittyen siihen, että Stuxnet kyllä oli heidän tekosiaan, oli se, kun, kun, New York Timesin toimittaja David Sangerilta tuli kirja Confront and Conceal, jossa puhuttiin Yhdysvaltain drone käynnin kehittymisestä ja sitten kirjan jälkimmäinen puolisko läpikäy tapausta Stuxnet. Ja Sangerilla oli, oli lähde, joka myöhemmin selvisi, että se oli kolmen tähden kenraali Yhdysvaltain ylimmästä ö, sotilashallinnosta. Mutta siinä vaiheessa, kun tätä ei vielä tiedetty ja Obamalta kysyttiin Valkoisen talon lehdistötilaisuudessa, että tota, mitä mieltä olette tästä Sangerin uudesta kirjasta ja Staxit paljastuksista, niin Obama ei kiistänyt mitään niistä väitteistä. Jos siis väitettiin, että Yhdysvallat koodasi ja että tämä ohjelma alkoi jo Bushin, nuoremman Bushin viimeisellä kaudella. Obama totesi vain, että he ovat aloittaneet – Selvityksen, että saadaan selville, että kuka nämä tiedot on vuotanut. Ja tämä on niin lähellä kuin vaan voi olla, että sanotaan, että me tehtiin se sanomatta, että me tehtiin se. Ei kiistä mitään faktoista totevaa, että vuotaja kyllä löydetään niin ja häntä rankaistaan. Mitä tästä Stuxnetistä vielä tarkemmin tiedetään, että millä tavalla se toimi? Stuxnet oli haittaohjelma, joka saastutti Windows-tietokoneita. Ja levisi niistä Windows-tietokoneista S7 Simatic Linux-palvelimiin. S7 Simatic on Siemensin rakentama teollisuusautomaatioalusta. Ne on käytännössä semmoisia värikkäitä bokseja, joissa on vilkkuvia valoja, jotka tehdään tehdä, te, tehdä tehtaan sisälle ja tökätään kiinni liikuhinaan tai lämmittimeen tai polttimeen tai, tai johonkin tämmöiseen vehkeeseen, mitä tehtaan sisällä nyt sitten nähdään, esimerkiksi sentrifuugiin. Ne ajaa siis Linuxia sisäisesti, mutta ei, ne ei ole mitenkään tietokoneen näköisiä eikä olosia, mutta niitä ohjelmoidaan Windows-koneilla. Ja Stuxnet siis levisi koneesta toiseen käyttäen USB-tikkuja. Tämä on oleellista, koska se tarkoittaa sitä, että se pääsee leviämään ympäristöihin, jotka eivät ole internetissä, kuten vaikkapa Iranin ydinrikastamot. Ne eivät ole netissä, koska he eivät uskaltaneet panna niitä nettiin, ettei niihin hyökätä. Ja kun se leviää koneesta toiseen, niin se ei tee mitään, ellei se löydä sieltä koneelta tätä Siemensin ohjelmistoa, jolla näitä teollisuuslaitteita ohjelmoidaan. Kun se löytää tämmöisen laitteiston, niin sitten se vaan istuu siellä ja odottaa, kunnes siihen tökätään fyysisesti USB-kaapelilla kiinni tämmöinen simatik laite ohjelmointia varten. Eli että joku ylläpitäjä on päivittämässä ohjelmistoja tai muuttamassa jonkun tämmöisen järjestelmän toimintaa. Ja sittenkään se ei tee mitään muuta kuin kopioi itsensä siihen simatik laitteeseen ja odottaa, että joku kantaa sen tehtaaseen sisään. Ja sitten se tunnistaa, että onko tämä se oikea paikka. Onko tämä Kom tai Bushrer tai joku vastaava Natanz Iranin sisällä. Onko täällä ne centrifugit oikeassa konfiguraatiossa? Ja jos on, niin sitten se lähtee tekemään tuhoja. Tämä tarkoittaa sitä, että Stuxnet levisi ympäri maailmaa, mukaan lukien Suomeen. Me siis löydettiin Stuxnetti Suomesta mutta se ei tehnyt yhtään mitään missään muualla kuin siellä kohde kohdetehtaissa, jotka se tunnisti etukäteen. Eli tiedustelutiedoilla oli jo tieto siitä, että miltä se oikea kohde näyttää, mutta sinne ei päästy. Ja sinne päästiin sitten USB-tikkujen avulla ja se, että miten näitä USB-tikkuja sitten saatiin näiden oikeiden rikastamoiden työntekijöiden, työntekijöiden taskuihin, niin tätä me emme tiedä. Ehkä vaikka heidän koteihinsa murtauduttiin ja käytiin Saastuttamassa heidän henkilökohtaisia tikkujaan tai, tai taskuvaras ratikassa vaihtotikut saastuneisiin, mikä vaan tämmöinen James Bond-tyyppinen skenaario on ihan mahdollinen, mutta tätä me ei tiedetä. Kuulostaa aika kehittyneeltä ja nimenomaan siltä, että ei pitänyt mitään ylimääräisiä signaaleja ja sen niin tunnistaminen on ollut aika vaikeaa. Että siis siitä vasta kun ollaan jo tuhoon pitkällä, niin siitä vasta huomaa. Joo, kyllä, kyllä. Ja se, se että ollaan, kaiken keinoin yritti välttää sitä. Kiinni jäämistä jo siinä vaiheessa, kun tuhot alko, eli, eli Stuxnet muun muassa nauhoitti normaalia verkkoliikennettä ja sitten kun se lähti tekemään tuhoja, niin se soitti monitorointijärjestelmille sitä nauhoitettua normaalia verkkoliikennettä. Eli vaikka sensrifugit räjähteli, niin kaikki näytti ihan normaalilta valvomossa. Ja tämä on myös vähän samanlainen juttu, mitä nähdään jossain elokuvissa, missä kissa varkaat nauhoittaa valvontakameran kuvaa videolla ja sitten soittaa sitä takaisin valvontajärjestelmiin sillä aikaa, kun oikeasti mennään sisään. Ja myöskin semmoinen mielenkiintoinen juttu on, että siinä oli etukäteen ohjelmoitu niin sanottu kill date. Stuxnet ne tappoi itse itsensä. Se löydettiin 2010 ja 2012 kesäkuussa. Siellä on niin kuin parasta ennen päivämäärä, minkä jälkeen se ei enää tee mitään. Se ei leviä mihinkään, se ei tee mitään tuhoja. Ja tämä on, tätä on jälkikäteen sitten analysoitu ja mietitty, että se on ehkä vähän sama logiikka kuin voisi kuvitella, että jossain reaalimaailman kriisissä olisi kiva, että miinat lakkaisi toimimasta tietyn ajan jälkeen. Et koska sit kriisi jossain vaiheessa varmaan on ohitte ja sit ne miinat on tosi ikäviä siellä siviilialueilla. Tässä on ajateltu ehkä samaa, että on pantu siihen muutaman niin muutama vuosi toiminta-aikaa ja sitten se tappaa itsensä ja ei enää aiheuta vahinkoja. Mä jäin vielä miettiä sitä, mistä puhuttiin alkuun, se pelotevaikutus ja niin kun, minkä takia just tällä kybersodan käynnissä sitä ei nähdä samalla kuin sodan käynnissä, niin yksi mitä Tavallaan mikä ajatus tuli mieleen, että tämmöisessä perinteisessä materiaaliset erot ja erot resursseissa voi olla hyvinkin isot eri maiden välillä. Et sanotaan että joku Venäjä, että silloin on ydinkärkeä, niin sit se on tavallaan ihan sama oikeastaan Suomen kannalta, että, kun, että mitä me esitellään. Koska se ero on niin valtava, että oikeastaan kaikki tietää, että siinä on selvä tämmöinen voimatasapainossa tämmöinen balanssiero, niin sit Tähän liittyen kysymys, että mit, mitä me tiedetään yleisellä tasolla kybersodan käynnin resursseista eri maiden välillä? että Onko niissä tämmöisiä suuria voimaepätasapainoja vai meneekö se sillain, että kutakuinkin kaikista maista löytyy niin päteviä kyberturvallisuuden osaajia, että sit jos ne tiedettäisiin ne bugit, ne osattaisiin korjata nopeasti? Joo. Valtaosan maista kyberhyökkäyskyvystä me ei tiedetä oikein mitään. Kyllä me ne kaikkein suurimmat pelurit tiedetään ja ykkönen maailmanlaajuisesti on ihan selvä. Paras hyökkäyskyky verkossa on Yhdysvalloilla. Siellä tätä on tehty pidempään, treenattu pidempään, investoitu enemmän rahaa kuin missään muussa maassa. Se on ihan selvä ykkönen. Myöskin kakkonen on mun mielestä selvä, eli se on Israel. Ja tämä on juuri se pari valikko, joka Stuxnetin takana oli ja ihan perässä sitten muut Yhdysvaltain läheiset kumppanit, eli Kanada, Iso-Britannia, Uusi-Seelanti ja Australia, jolloin läheinen yhteistyö Yhdysvaltain jättimäisen kyberhyökkäyskyky koneiston kanssa. Ja näähän ei ole ne maat, jotka yleensä on otsikoissa tai, tai keskustelualla, kun puhutaan – kyberhyökkäyksistä. Kun puhutaan valtiollisista kyberhyökkäyksistä tai valtiollisista vakoilusta, – niin silloinhan siellä aina puhutaan Venäjästä ja Kiinasta ja ehkä joskus Pohjois-Koreasta. Ehkä vielä vähän harvinaisemmin Iranista, mutta niin kuin Venäjä ja Kiina on ne ykköset, joita, joita – yleensä näiden otsikoiden alle panna ja ne ei ole mitenkään osaamisessaan ykkösiä. En nyt ihan huonojakaan ole. ne on isoja maita ja niillä on paljon resursseja, mutta mut kyllä ne niinku huomattavasti alkeellisimpia hyökkäyksiä tekee. Ja se syy, minkä takia ne on enemmän otsikoissa, on se, että niitä ei kauheasti kiinnosta se, että ne jää kiinni. Ei Venäjää kauheasti kiinnosta se, että ne jää kiinni jostain vakoilusta. Ei, ei Kiinaa kauheasti kiinnosta se, että niiden joku tiedustelu, kyber infiltraatio jonnekin jää, jää, kiinni ja ikään kuin poltetaan. Koska ne tietää, ettei sitä mitään seuraa. Tämä on nyt on nähty jo niin moneen kertaan, että ei sitä, siitä ei tule sanktiota, tai jos tulee, niin ei, ei kovin kummosia. Niin heidän kannaltaan on paljon järkevämpää tehdä näitä offensiivioperaatioita verkossa kuin reaalimaailmassa, kun puhutaan vakoulusta ja tiedustelusta, puhumattakaan sitten sabotaasista ja sodankäynnistä. Luuleeko että tämä voi liittyä sellaiseen länsimaiden keskuudessa vallitsevaan jonkinnäköiseen niin kuin moraaliin tai tällaiseen, että sit jos joku länsimaa jää tämmöisestä kiinni, niin sillä voi olla esimerkiksi sisäpoliittisia vaikutuksia paljon enemmän kuin taas sit joku Kiinan tai Venäjän kaltainen maa, että jos siellä jäädään kiinni, niin sitten tavallaan se ei niin kuin vaikuta näiden kiinni jääneiden asemaan esimerkiksi sisäpoliittisesti ollenkaan, mikä ehkä sitten olisi mm -hmm. länsimaissa enemmän mahdollista. Joo, kyllä, kyllä uskon, että olet ihan oikealla jäljellä. Ja sitten ehkä ihan niinkin yksinkertainen asia, että länsimaat kokee, että se on niin noloa noloo jäädä kiinni tämmöisistä, että niin murtauduttiin muiden maiden tietojärjestelmiä, vakoiltiin muita maita. Se on kiinni jääminen, on jotenkin koetaan, koetaan paljon isompana epäonnistumisena, kun taas Venäjällä ja Kiinassa se on niin pragmaattista, että no daa, jäitiin kiinni, mutta eipä tule mitään. Joo, voitaisiin kohta mennä tähän Ukrainan sotaan, mutta sitä ennen vielä, löytyykö jotain muita tämmöisiä historiallisia esimerkkejä kyberiskuista – No vaikka nyt Georgian kriisin aikana nähtiin jo Venäjän niin nostavan kyvykkyyttä verkkosodan käynnissä ja siellä on ollut erinäköisiä operaatioita, mutta valtaosa näistä niin kuin, varhaisemmista esimerkkeistä oikeiden sotien aikana, niin on ollut aika simppeleitä, eli defacementtia ja dosseja defacementit on näitä, kun murtaudutaan verkkosivuille ja vaihdetaan sinne jotain hölmöä tilalle, vaikkapa propagandaviestejä tai jotain tällaista, mitä on nähty nyt ihan tämän tuoreenkin Ukrainan kriisin aikana. Ja DOSit on sitten hyökkäyksiä hyvinkin tylppä ase, eli vaan tukitaan palveluita liikennemäärällä, tietoliikenneruuhka. Ja niitä on helppo vähätellä, että se nyt vaan oli dossi ja eihän toi mikään oikea hyökkäys ollut, että se oli vaan niin kuin tuommoinen niin hirveän liikennemäärän generointi. No, joo, totta. Mutta jos kohteena on kansalaisten kannalta näkyvä ja tärkeä palvelu, niin kyllä silloin on ihan oikea vaikutus. Eli esimerkiksi vaikka nyt verkkopankit, mitä Suomessakin on monen kertaan nähty. Kaikki suuret verkkopankit Suomessa on ollut viimeisen viiden vuoden aikana dossien tai palveluista hyökkäysten kohteena. Ja siihen vaiheessa, kun kansalainen ei saa käytettyä korttia kaupan kassalla tai että pankkiautomaatti ei toimi ja verkkopankissa ei voi maksaa mitään. Niin kyllä se on niin kuin aika konkreettinen ongelma ja jos se jatkuu useammankin päivän, niin se on tosi iso ongelma. Eli, eli vaikka nämä dossitkin on tosi alkeellisia ja niitä on helppo joukkoistaa, niin kuin nyt on monessa kriisissä nähty, että näin on tehty, niin, niin, se, niin niilläkin on oikea merkitys. Mutta toki sitten varsinaiset – hyökkäykset tai kohdistetut tuhohyökkäykset on, on paljon merkittävämpiä. Samoin nämä tietovuorot tämmöisistä kohteista, joihin erityisesti haluttaisiin murtautua kriisin aikana. Sitten jos menee tähän Ukrainan sotaan, niin mitä osapuolia tässä Ukrainan sodassa on kybersodan näkökulmasta? Että no perinteisessä sodassa on Ukraina ja Venäjä, mutta onko nämä samat osapuolet myös kybersodassa? No tässä on mun mielestä viisi osapuolta. Eli Ukrainan offensiivijoukot, joiden hyökkäyksistä Venäjää vastaan – meillä on oikeastaan hirveän vähän näyttöä. Venäjän offensiivijoukot, Ukrainaa vastaan, siis valtiolliset joukot, – joista on paljonkin näyttöä. Muun muassa vaikka tämä Hermetic Viper-haittaohjelma, – joka nyt on nähty tämän tuoreen kriisin aikana. Ja sitten varhaisemmat hyökkäykset viiden Mikä, vuoden takaa. Minkälainen haittaohjelma se on? Mä kerron siitä kohta, mutta nämä muut ryhmät. Eli siinä on kaksi. Nämä valtiolliset, varsinaiset valtiolliset pelurit eli, eli – niin Venäjä vastaan Ukraina ja sitten kolmas valtio, eli Valko-Venäjä. Valko-Venäjän offensiivijoukot, niin kutsuttu UNK-1151, joukko on myöskin hyökännyt verkon kautta Ukrainaa vastaan. Eli vaikka Valko-Venäjä ei ole lähettänyt tankkeja, niin he on verkon kautta kuitenkin hyökänneet Ukrainaa vastaan. Ja tämä on ihan, ihan selvä. No sitten kaksi muuta ryhmää on sitten siviilejä, eli tätä anonymous tai vastaavaa. Ja siellä siis on noin 40 ryhmää, joita me seurataan, jotka ovat Ukrainan puolella ja hyökkäävät Venäjää vastaan, ja noin 15 ryhmää, jotka ovat Venäjän puolella ja hyökkäävät joko Ukrainaa vastaan tai sitten laajemmin länttä vastaan. Mutta tässä on niinku viisi eri ryhmittymää, joista kolme on valtiollisia ja kaksi on siviilejä. Ja tämä on kyllä niinku aika, aika, eriskummallinen ja historiallinen asetelma. Ei me tämmöistä koskaan nähty. Onko mahdollista, että myös sit länsimaisia valtiollisi, valtiollisiakin tahoja olisi ähm, niissä joukoissa, joita, jotka jollain tavalla lasketaan siviileiksi tai joita pidetään siviilitoimijoina. Loistava pointti. Se on mahdollista ja on ehkä jopa todennäköistä tai sanotaan näin, että jos ei, jos ei vielä ole tapahtunut, niin varmaan tulee tapahtumaa ja perustelen tätä sillä, että niin kuin Yhdysvallat, haluaa, Yhdysvallat tukee Ukrainaa kaikin mahdollisiin keinoin, mutta heillä on kädet tosi sidotut, koska he eivät tietenkään halua eskaloida kriisiä, koska kukaan ei halua kahta ydinasevaltiota sotaan keskenään. Eli he tekevät kaiken minkä he vaan voivat, ja he ei voi kauhean paljon. No he esimerkiksi eivät voisi tehdä normaalitilanteissa, käyttää tätä valtavaa, maailman parasta kyberoffensiivikykyä Venäjää vastaan suoraan, koska se huomattaisiin ja se, se aiheuttaisi eskalaation ja kriisi, kriisi Mutta tässä tilanteessa, kun siellä toimii 40 ryhmää, jotka hyökkää jatkuvasti venäläisiin kohteisiin, niin tämä valtava hälyn määrä ikään kuin avaa ovet myöskin länsimaisille hyökkäyksille, On ne nyt sitten Yhdysvalloista tai jostain muualta. Ja tämä tarkoittaa sitä, että voidaan käyttää niin kuin kovia verkkoaseita venäläisiin kohteisiin. Ja Venäjä, jos huomaa, että tämmöisillä on tultu sisään, voi toki yrittää syyttää sitten Länttä tai Yhdysvaltoja, mutta siellä on helppo vastata, että ei me ole mitään tehty. Että siellä on noita anonymous ja muita, jotka niiden takana varmaankin sitten ovat. Että ovat, ovatpa ne kovin kehittyneitä nykyään. Eli vähän samanlaisia selityksiä kuin millä Putin aikaisemmin on kuitannut, kun Venäjä on syytetty valtiollisista hyökkäyksistä. Että Venäjällä nyt on paljon hakkereita ja ne niin voi hyökkäillä vähän sinne sun tänne, että he, eihän niille mitään voi. Nyt kerrankin voidaan kääntää tämä niin päinvastoin. Mutta näyttöä siitä, että tätä tapahtuisi, niin meillä ei ole, mutta – nyt olisi kyllä niin kuin mahdollisuus käyttää sitä hyväksi. Onko nämä siviliryhmät, miten niistä tiedetään, että onko ne pääosin tämmöisistä niin kuin ideologisista syistä mukana tässä sodassa, eli toisin sanoen haluaa joko, joko tukea Ukrainaa tai sitten Venäjä riippuen kummalla puolella on, vai voiko siellä olla muitakin motiiveja, että esimerkiksi jotain taloudellisia kannustimia tai vastaavia, että joku pyrkii hyötymään tästä sodasta tämmöisessä niin, niin sanotussa siviilileirissä, No, mielenkiintoista kyllä näitä venäläisiä ryhmiä, jotka eivät ole valtiollisia toimijoita, mutta ovat Venäjän puolella. Niin siellä on ainakin kolme lunnastrojalaisjengiä. Eli siis pitkään toimineita ammattimaisia rikkaita ammattirikollisjengejä, jotka ovat jo vuosien ajan tehneet merkittäviä määriä rahaa lunnastrojalaishyökkäyksillä. Käytännössä aina länttä vastaan. Siinä ei ole niinkään ollut kysymys patriotismista, vaan siitä vaan, että nämä rikolliset eivät halua, että paikallispoliisi on heidän perässään, niin hyökätään mieluummin muihin maihin kuin omaan kotimaahansa. Mutta tosiaan Konti ja Trickbot ja Lockbit – kaikki ilmoittivat heti kriisin alussa, että he, tukevat Venäjää tässä kriisissä. Ja heillä on paljon osaamista, heillä on paljon kokemusta, he tietää, miten järjestelmiin murtaudutaan. He tulee nyt olemaan osa tätä Venäjän hyökkäyskykyä. Ja näissä kaikissa tilanteissa tämä on niinku tavalla tai toisella niin kääntynyt heitä vastaan. Lockpit on erityisen mielenkiintoinen. Tämä ryhmä ilmoitti heti päivään myöhemmin, että hetkinen komento takaisin. He on muuttunut mieltään. He eivätkään ole enää Venäjän kannalla. He eivät halua niin kuin, olla tämän sodan osapuoli. Ja perusteluina on se, että kun valtaosa heidän uhriyrityksistään on ollut eurooppalaisia yrityksiä ja ne, jotka on päätynyt maksamaan lunnaat, niin melkein aina sen lunnaan on maksanut vakuutusyhtiö. Ja vakuutusyhtiöillä on ihan vakioklausuuli siellä lakiteksteissä, että kun tulee korvaus toimenpide, niin se ei päde, jos kysymys on tietyistä luonnonilmiöistä tai acts of God tai acts of war. Ja nyt kun käynnissä on sota, ja tämä, he on ilmoittautunut olevansa osa sotaa tai tukevansa Venäjää tässä sodassa, niin vakuutusyhtiöt hän ei maksaisi enää niitä lunnaita, mikä taas sitten on heille, heidän kannaltaan tosi huono business. -liike. Eli sen, sen, takia he välittömästi kierti että he, he nyt haluavat korostaa, että he ei ole osa sotaa, Eli vakuutusyhtiöt että edelleen ne lunnaat, mikä oli niin kuin tätäkään en kyllä odottanut, mutta nä näin siinä kävi. Ja sitten nämä kaksi muuta venäläistä ryhmittymää ammattirikollisjengiä, eli, eli Konti ja tripot. molemmista löytyi sisäpiiriläisiä, jotka olivat eri mieltä, joko ukraina-mielisiä tai ukrainalaisia verkkorikollisia, jotka olivat näiden ryhmien jäseniä, jotka ovat polttaneet loppuryhmän jäsenet. Siellä muun mm. muassa Twitterissä on tällä hetkelläkin yksi botti, joka kerran tai kaksi päivässä twiittaa muiden logbit ryhmän jäsenten, anteeksi, Trickbot ryhmän jäsenten ää, kuvia, nimiä, puhelinnumeroita. Eli, eli niin kuin nämä ryhmät hajoaa sisältä käsin, kun ne otti näin vahvasti kantaa tämmöiseen niin kuin, well, no, sotilaalliseen kriisiin. Mainitsit tuossa sen yhden haittaohjelman aikaisemmin, niin mistä, mistä siinä olikaan kyse? Joo, Hermetic Viper. Se on tuho-ohjelma ja siinä mielessä sukua – Not Petja haittaohjelmalle, joka on tunnetuin Venäjän kyberaseista, mitä Ukrainan kriisin aikana on käytetty. Se oli vuodelta 2017. Not Betja oli Suomessakin otsikoissa, koska silloin se levisi pitkälti taistelutanteren ulkopuolelle ympäri Eurooppaa aikaan sai, ja myös Yhdysvaltoja aikaan sai monissa länsimaisissa yrityksissä jättimäisiä tuhoja itse asiassa mä silloin totesin, että NotPetia on historian kallein yksittäinen haittaisema epidemia, ja mä olen edelleen sitä mieltä, että se maksoi enemmän kuin mikään koskaan aikaisemmin. Mukaan lukien kaikki tietovuodot ja tietomurrot, todella kallis tapaus. Onko jotain, arvioa arvio siitä, että kuinka kallista tämä suurin piirtein olisi voinut olla? No, Merck, lääkeyritys Yhdysvalloista, joka on pörssifirma, raportoi pörssitiedotteessaan 800 miljoonan dollarin tappiot. Mersk, Tanskasta raportoi pörssitiedotteessaan 400 miljoonan euron tappiot, et siis miljardiluokan tappiot. Ja tämä tuho mekanismi on siis tietojen ylikirjoitus. Hermetic Viper, joka löydettiin keskiviikkoiltana, kun tämä sota nyt uudelleen kärjistyy sitten torstai-aamuna seuraavana päivänä, noin 12 tuntia myöhemmin. Se on samalla lailla tuho-ohjelma. Siellä nyt ei oikeastaan mitään yhteistä koodia sinänsä ole, mutta mut ideana on se, että kun se on etukäteen tiputettu Windows-tietokoneille, niin se vain odottaa tätä pyyhkimiskomentoa. Eli Venäjän valtiolliset operaattorit olivat murtautuneet ukrainalaisiin kohteisiin etukäteen. Siellä oli muun muassa finanssisektoria, ministeriöitä, puolustusvälinen valmistajia. Ja kun käsky tuli, eli ikään kuin oli päätetty, että hyökkäys alkaa huomisaamuna reaalimaailmassa, niin 12 tuntia aikaisemmin ruvettiin tuhoamaan tietoja verkon kautta. Ja mielenkiintoista tässä on se, että Tämä Hermetic Viper oli, oli niin kuin hyvin suoratoiminnassa. Me niin kuin ollaan nähty tosi moneen kertaan näissä hyökkäyksissä, että siinä on joku peitetarina tai joku hämäys. Ja, ja Hermetic Viperissäkin jossain järjestelmissä se väitti olevansa lunnastrojalainen, mutta useimmissa se vaan suoraan tuhostietoja, eikä oikeastaan välitetty siitä, että miltä se näyttää. Ja se on aika ymmärrettävää, kun sota oli oikeasti alkamassa. Mut täällä on kyllä merkitystä, koska tota – Mä oon tästä keskustellut ihan vähän aikaa sitten valtiohallinnon kanssa ja nostanut pöytään semmoisen kysymyksen, että jos me ajatellaan, mitä tämä NOTPET ja teki ja miltä se näytti, ja kuviteltaisiin tämä sama tilanne Suomeen, niin mitenköhän se mahtaisi meillä oikein mennä. NOTPET ja siis oli kyberase, Venäjän valtion kyberase, jonka tarkoituksena oli tehdä mahdollisimman paljon tuhoa Ukrainassa, mutta se näytti lunastrojalaiselta. Eli kun se tuli järjestelmään ja tuhosi tietoja, niin sen jälkeen se näytti lunnasvaatimuksen näytöllä. Englanninkielinen lunnasvaatimus. maksaa 300 dollaria bitcoinina tähän osoitteeseen, niin saatte tietonne takaisin. Ja tämä oli ihan fuulaa. Jos, jos sä maksoit bitcoinit, niin mitään ei tullu. Siellä ei ollut edes mitään toiminnallisuutta. Se ei edes kyennyt palauttamaan tietoa. Että se oli ihan täysin sataprosenttisen tuho-ohjelma, mutta se näytti lunnastrojelaiselta. Niin kuin kaikki muutkin. Ihan saman näköinen kuin muut. Ja kuvitellaan tämä Suomeen. Joku kriisi – Yhtäkkiä Suomen laajuudella ja lähinnä nimenomaan vain täällä meillä tuhoutuu hirveä määrä yritysten järjestelmiä ja julkishallinnon järjestelmiä. Ja näytöllä on lunnastrojalaisvaatimus. Ja mun kysymys on se, että mikä viranomainen tästä nyt sitten vastaa? Kuka lähtee tutkimaan? Liikenne- ja vesintäviraston kyberturvallisuuskeskus, poliisi, keskursikospoliisi, sisäministeriö vai armeija? Ja oikea vastaus oli siis armeija, koska tämä oli kyberase, mutta tota… Aika pitkään mä veikkaan, että täälläkin pyörittäisiin, niin kuin, niin kuin tehtäisiin oikeat johtopäätökset – ja ymmärrettäisiin ja uskallettaisiin todeta, että mistä oikeasti on kysymys. Ja nämä, tämä on niin kuin vaikea, vaikea tilanne ja se johtaa tosiaan juuri taas siihen samaan keskusteluun, mitä käytiin aikaisemmin. Että kun nämä aseet on, on tehokkaita ja kiistettäviä, niin se kiistettävyys on se kaikkein tärkein yksittäinen ominaisuus näille aseille. Joo. Ennen kuin mennään sitten vielä spekuloimaan tulevaisuutta, niin – Voisi käydä läpi, että minkälaisia hyökkäyksiä Venäjää vastaan nyt sitten ollaan tehty tähän asti – nimenomaan tämän Ukrainan sodan kontekstissa. Joo. Siellä on valtaosa taas ollut tätä Dossi-hyökkäystä, mutta sielläkin on ollut mielenkiintoisia kohteita. Eli ei, ei ole vaan niin kuin ylikuormitettu web mikä nyt on aika, aika selkeä hyökkäys. Ja siellä on ollut myös pankkisektori aika laajasti hyökkäyksen kohteena, mikä on sitten tosiaan hankalaa niin Venäjän kansalaisille – mutta siellä on ollut esimerkiksi DOS-hyökkäyksiä SIP-palvelimia vastaan, ja nämä on siis puhelinpalvelimia tai tämmöisiä voice over IP, puheluliikennejärjestelmiä. Ja näitä ei ole mitenkään nämä niin kuin harrastelijahakkeriryhmät itse löytäneet, vaan nämä on nimenomaan maalitettu. Eli siis Ukrainan valtio pyörittää tuolla Telegram-kanavaa, johon annetaan hyökkäyskohteita yksi tai kaksi kertaa päivässä. Ja siellä on kun nyt katsoin tänä aamuna, niin yli 303 000 ihmistä istumassa siellä kanavalla. Eli heti kun tulee joku uusi kohde, niin ne kyllä niin kuin nurin ihan saman tien. Mä en ole kertaakaan vielä ehtinyt kunnolla katsomaan niitä palveluita, niin kuin ne on jo nurin. Eli se hyökkäys tulee kaikkialta maailmasta ja ne on aika tehokkaita. Ja siellä oli tosiaan esimerkkinä Aeroflotin SIP-palvelin vähän aikaa sitten. Ja se on, se on, ne on niin kuin mielenkiintoisia, että ne on niin kuin kohdistettu aika tarkkaan tiettyyn niin lentoyhtiön ää, puheluliikenneyhteyksiin Aeroflotin ja lentokenttien lennonjohdon välillä oli se, miten ne yritti kaataa. Eli aika niin kuin spesifinen yhden yrityksen tietty järjestelmä, joihin, pyritään menemään. No sitten näiden dossien lisäksi siellä on ollut tietomurtoja ja tietovuotoja. Tietomurtoja muun muassa TV-kanaville, niin siellä on venäläisen venäläiseen TV-kanavaan menty, on myöskin päästy lähetyksiin sisään, eli se on vähän tämmöistä niin kehittyneempää defacementtia, ei vaan vaihdeta etusivua jossain web vaan päästään tosiaan vaikuttamaan siihen, mitä kansalaiset näkee. Sitten siellä on erilaista tietomurtoa, kriittisen infraan, ehkä tärkeimpänä tämä Fornovgas-murto, joka on iso venäläinen kaasuteollisuuden järjestelmätoimittaja, ja tässäkin nyt on, ollaan vähän niin kuin että tämä, tämä, nyt ihan varmasti oikeasti vai onko tämä joku informaatiooperaatio. Mä oon sitä jonkun verran kattonut ja mä uskon, että se on oikein murto, mutta muunkin tieto pohjautuu ruutuleikkeisiin videoihin, mitä on kuvattu heidän tietojärjestelmistä ja sieltä vuodettuun tiedostoihin, jotka on sitten venäjänkielisiä. Näyttäisi hyvin uskottavalta, mutta en mäkään sitä pysty niin täydellä varmuudella toteamaan, että onko näin tehty. Ja sitten siellä oli nyt ihan tätä nauhoittaessa, niin on parhaillaan käynnissä hyvin iso hyökkäys, jossa on päästy sisään muun muassa energiaministeriön ja, ja ö, Venäjän ö, tilastolaitoksen tai tilastokeskuksen järjestelmiin ja muutamaan muuhun ministeriöön hyödyntää sellaista reittiä, että nämä web itse on varsin hyvin suojattu, koska kyllä siellä ymmärretään, että tulee. Mutta heillä on ollut käytössä, käytössään tämmöinen statistiikka niinku statistiikkatyökalu, vähän niin kuin Google Analytics, samantyyppinen, mutta venäläinen palvelu, jonka kautta, josta löydettiin reikä ja päästiin sisään näihin palveluihin. Et palvelut itsessään oli ihan turvassa, mutta sitten tämmöinen niin analytiikkapalvelu toimi takaporttina, mistä päästiin niihin sisään ja siellä on parhaillaan hyökkäys käynnissä. Onko toi, siis toi Telegram-ryhmä, niin se on siis, että kuka tahansa voi sinne liittyä ja sitten Ukraina tekee pyyntää ja sitten kuka tahansa voi osallistua niihin. Mä voin laittaa sulle linkin. Eli kuka tahansa käytännössä nykyään voi ottaa osaa tuota kautta Mä laitan linkin. Joo, mutta siis taas se mun mielestä, mikä tulee tosi mielenkiintoisessa kysymyksessä on sitten nämä niinku oikeudellinen puoli tuossa. No sehän on Et rikollista, se... joo. Mä laitan linkin, mutta älä tee mitään. Eli, eli se, se onkin mielenkiintoista, että siis Ukrainan varapääministeri avoimesti ja julkisesti pyytää ja anelee ulkomaisia hakkereita, tulkaa tänne taistelemaan meidän kanssa ja rikkomaan lakejanne Suomessa. Siis siellä on suomalaisia mukana, mä tiedän, että siellä on suomalaisia mukana. Ja ne siis rikkoo Suomen lakeja. Esimerkiksi laki tietoliikenteen häirinnästä tai haittailmahyökkäyksistä tai, tai mitä, nyt, mitä kaikkea nyt tekeekään. Mutta tota, ihmiset ottaa henkilökohtaista riskiä osallistuakseen tämmöiseen touhuun. Ja se on ihan, mä ymmärrän kyllä, että ihmiset tekee sitä, koska niin kuin aika moni itseni mukaan lukien tuntee tosi vahvasti tässä niin kuin sodassa, että niin kuin Ukraina ei ole tehnyt mitään väärin ja siellä on todella paha tilanne – ja haluaisi auttaa. Se, että sinne lähtee ihmisiä mukaan reaalimaailmassa taistelemaan oikeilla aseilla tai sitten täällä kybermaailmassa, tällä kyberaseilla, niin, niin, ei se nyt tavallaan mikään ihme ole, että tämmöistä tapahtuu. Mutta kieltämättä nämä ihmiset ottaa sitten henkilökohtaista riskiä. Reaalimaailmassa tietysti ihan konkreettista riskiä ja verkkomaailmassa sitten rikosoikeudellista riskiä tai ehkä riskiä siitä, että jos joskus tulevaisuudessa lähtee rantalomalle Moskovaan, niin se ei välttämättä pääty sitten onnellisesti, jos se onkin jäänyt kiinni jossain vaiheessa näistä hyökkäyksistä. No Tuossa tulee sekin mieleen, että vaikka joku olisi rautanen niin osaaja ja niin kuin maailman parhaimpia kyberhyökkäyksissä, mutta sitten jos vaikka ei sit on niin syvä tuntemus, sanotaan vaikka jostain energiasektorin toiminnasta ja sitten kun ottaa huomioon Venäjä ja Euroopan energiariippuvuuden, niin sitten tavallaan mä mietin vaan sitä, että onko mahdollista, että tulee semmoisia vähän niin kuin ylihyökkäyksiä, että tietenkin Ukrainassakin on nyt tämä sota käynnissä ja siellähän varmasti niin tulee semmoinen vimma, että nyt niin kuin kaikki, kaikilla niin kuin tuholla vaan Venäjä kohti, niin sitten, että voiko käydä sillä, että vähän niin kuin tuhotaankin liikaa, vaikka jos päästään oikeasti läpi johonkin Venäjän energiaministeriön ja sitten sieltä laitetaan jotain hanoja kiinni tai jotain? No siellä on kauhean sotku käynnissä ja taatusti tästä seuraa esimerkiksi se, että joku länsimainen tiedustelupalvelu haluaisi murtautua johonkin kohdejärjestelmään Venäjällä. Ja se ei onnistu sen takia, että ne systeemit on dossattu nurin. Eli ikään kuin nämä niin kuin sivulliset ja siviilit aikaan saa sellaista sotkua, joka sitten häiritsee oikeita valtiollisia operaatioita. Tätä varmasti tapahtuu ja tämä tilanne on, on kyllä todella sekava. Ja, ja ku, usein kun puhutaan sodan sumusta, niin tämä on nyt sitten sitä kybersodan sumua. Joo, no voitaisiin seuraavaksi mennä sitten vielä tulevaisuuteen, että ähm, että et jos, jos, sun pitäisi arvata, että mihin, mihin, suuntaan tämä kybersodan käynti tulee kehittymään ja minkälaista kybersabotaasia sitten on mahdollista nähdä tulevaisuudessa, niin miten, miten lähtisit avaamaan Joo, mä spekuloin lokakuussa ulostullessani kirjassani internet julkaisi ja VSOI löytyy helmetistä. Tämmöistä ideaa, että kun teknologia on tarpeeksi pitkälle kehittynyttä, niin me emme enää tule toimeen ilman sitä. Ja se ehkä tuntuu vähän raflaavalta, mutta sehän on ihan todella selkeää, kun katsoo jotain vanhoja teknologioita. Ja mä esimerkkinä käytän sähköverkkoja. Sähköverkosta on tullut täysin pakollisia. Me, meidän yhteiskuntamme ei enää pyöri ilman sähköä. Siitä on tullut niin itsestäänselvyys, että me emme enää edes ajattele sähköä. Kaikki laitteet pitää joko ladata tai pitää kiinni töpseleissä Ja, ja näin se vaan nyt sitten on. Ja tämä sama mullistus on nyt alkanut ja kiihtyy tietoverkkojen suhteen. Kaikki, mikä menee kiinni sähköverkkoihin, menee tietoverkkoihin ja mitä kehittyneempi yhteiskunta on. Suomi on aika kehittynyt yhteiskunta, sitä riippuvaisempia me olemme teknologiasta. Mikä tarkoittaa, että sitä haavoittuvampia me ollaan sitten, kun teknologia ei toimi. Nyt se nähdään sähköverkkojen puolella ihan kohta, se nähdään tietoverkkojen puolella ja tämä ei tarkoita sitä, että mä olisin sitä mieltä, että meidän pitäisi niin kuin hidastaa kehitystä tai vältellä internettiä tai vastoin. Mun mielestä teknologinen kehitys on se, joka tulee auttamaan meitä tosi monessa isossa ongelmassa, mukaan lukien ilmastonmuutoksessa, mutta kyllä meidän kannattaa se silti niin kuin ymmärtää, että se on niin kuin me, meidän sukupolvet – on se, joka päättää kaikille tuleville sukupolville, että netti tulee olemaan pakollinen osa teidän yhteiskuntaa ja jos netti ei toimi, niin yhteiskunta pysähtyy. Että tällä hetkellä, jos netti on poikki, niin suomalainen yhteiskunta jatkaa toimintaansa. Tehtaat pyöreä ilman nettiä ja tänä päivänä vielä kohtuu hyvin. Netti on kallista ja hankalaa ja ikävää, mutta ei elintärkeitä. Sähköjen katkeminen on elintärkeitä ja kohta netin katkeminenkin on elintärkeitä. Liittyykö tämä tähän Internet of Things tai esineiden internet-ajatteluun myös? Joo, se on oikeastaan aika oleellista siinä. Eli ennen pitkää tulee käymään niin, että, että, kun netti menee poikki, niin sähköt menee poikki. Nykyään se on päinvastoin. Kun sähköt menee poikki, niin reitittimet ei toimi ilman sähköä, ja nettikin menee poikki. Kännykät pysyy verkossa vähän aikaa, mutta tukiasemista loppuu akku puolessa tunnissa tai kolmessa vartissa. Tai okei, se on nykyään reguloitu vähän pidemmäksi, mutta loppuu ne kuitenkin muutamassa tunnissa viimeistä ja sitten me ollaan niin kuin offline. Mutta ennen pitkää tämä IoT, ja yleensäkin niin kuin älylaitteiden integroiminen kaikkeen meidän toimintaan johtaa siihen, että kun netti menee poikki, niin sitten sähköreleiden toiminta ja ohjausjärjestelmät ei enää toimi ja sähköt menee poikki. Eli netti, nettikatko katkaisee sähkötkin ennen pitkään. Ja niin kuin, tämä voi tuntua nyt vähän kaukaa haetulta, että miten netin katkeminen muka katkaisi sähköt, mutta sitten kun se tapahtuu, niin muistakaa, että silleen se hyppönen silloin sano 2022. Joo, tästä tuli mieleen yksi yleisökysymys, eli liittyy just tähän sähköverkkoon, niin olisiko se Mahdollista tai millaisia riskejä liittyy siihen, että joku ulkopuolinen taho tämmöisellä kyberhyökkäyksellä katkaisi sähköverkon toiminnan Suomessa? No mä siitä vähän, vähän kyllä tiedän, miten se on rakennettu. Ja oikeastaan lohdullista, kauhean paljon en voi siitä niin kuin yksityiskohtia kertoa, mutta niin kuin lohdullista on se, että tätä asiaa – esimerkiksi Suomen kaukosähköverkon kontrolliympäristössä on mietitty kyllä tosi tarkkaan jo tosi pitkään. Eli esimerkiksi se, että kun siellä tehdään jotain huoltotoimenpiteitä, mikä tarkoittaa, että sinne tuodaan ulkopuolisia laitteita, siis vaikka ulkopuolinen läppäri, joka tökätään kiinni näihin ympäristöihin, niin se ei tapahdu ihan noin vaan. Että se, niin kuin, ne valmistellaan ja dokumentoidaan ja tsekataan tosi moniin kertaan eri tavalla ennen kuin mitään tämmöisiä potentiaalisesti riskaabeleja ja operaatioita tehdään. Eli siellä ollaan kyllä oltu huolissaan ihan oikeasta asioista jo pitkään. No tarkoittaako tämä sitä, sitä, että se olisi niin iskun kestäviä, ja sinne ei voisi koskaan hyökätä ja sähköjä ei voisi katkaista? No ei tarkoita. Totta kai, mihin tahansa järjestelmään pääsee kiinni. Jos järjestelmä on tarpeeksi verkotettu ja tarpeeksi älykäs, niin siellä on aina heikkouksia. Ja jos se ei millään muulla tavalla pääse niin näitä tämmöisiä kyberympäristöjä siellä, ulkopuolelta häiritsemään tai kaatamaan, niin kyllähän tämmöinen ulkopuolinen hyökkäjä, jos on tarpeeksi vakavissaan, niin hommaa sitten oman ihmisen sinne sisälle. rekrytoidaan sinne töihin joku insinööri, huoltoinsinööri, joka pääsee sopiviin paikkoihin kiinni. Se taatusti pystyy hyödyntämään sitä verkkoa semmoisiin operaatioihin, joilla kyllä sähköjä saadaan poikki. Eli mitä kehittyneempi ympäristö meillä on, mitä riippuvaisempia me ollaan modernista teknologiasta, niin sitä myötä me ollaan myöskin haavoittuvaisempia. Joo, sitten yksi kysymys näihin tulevaisuuden skenaarioihin liittyen, niin tämä Web3-ajattelu, ja siis toisin sanoen tämmöinen niinku hajautettu internet, silloin niin kuin monilla termeillä puhutaan, niin miten sen niinku yleisesti näet, että mitä tämä tekee tietoturvallisuudelle tai kybersodankäynnille, että meillä tulee enemmän tämmöisiä niinku ei-keskitettyjä internetissä toimivia järjestelmiä? Tämä tietysti tosi laaja paletti, mutta mm, jos vähän mm. lähtee avaamaan, että mitä kaikki kysymyksiä asettuisi siihen liittyä. No hajautetummat järjestelmät on vaikeampia hyökätä. Keskityt järjestelmät on helppoja hyökkäyskohteita, hajautetut on vaikeita. Mutta me ollaan vielä aika kaukana siitä, että, että, että niin kuin nämä Web-3-systeemit olisi sillä tavalla hajautettu, että sillä olisi niin tässä mielessä merkitystä. Ja web-3 ja kaikki siihen liittyvä niin hype on niin helppo vaan niin huitasta pöydän alle, että tämä on niinku ihmehaahuiluja ja hypetystä ja, ja, kupla. Mä uskon kyllä, että siellä on ihan oikeitakin innovaatioita. Niitä vain ei ole ehkä vielä ihan, löydetty ja tuotteistettu. Ihan niin kuin lähtien liikkeelle siitä, että, että no, palatakseni tähän lokakuussa ulos tulleeseen kirjaan, VSOI. Mutta useimpikin ihminen on pyytänyt nimmaria, ja mä mielelläni annan nimmarin, siinä paperikirja. Mutta sitten kun aika moni on ostanut sähköisen kirjan, e-kirjan tai äänikirjan, niin mitenkäs mä laitan siihen nimmarin? No en mitenkään. EPUB 2 tai MP3 ei pysty allekirjoittamaan. Ja miksi ei pysty allekirjoittamaan? Miksi ei meillä ole siihen mitään systeemiä? Miten voi olla, että kukaan ei ole vielä kehittänyt jotain wrapperia jollakin NFTllä, millä mä voisin oikeasti sainata jotain muutakin kuin vain niin fyysisen kirjan? Ja tätähän voi sitten niin kuin laajentaa pidemmälle tätä ajatusmaailmaa. Että kuvitellaan nyt sitten, että vaikka joku artisti voi allekirjoittaa sulle musiikkikappaleensa. Itse asiassa artisti voisi keikalla Lady Gaga on keikalla ja ilmoittaa yleisölle, että no niin, puhelimet esiin. Mä sainaan Spotifysta tämän seuraavan biisin nyt teille kaikille. Ja se näkyy siellä, että se on tän keikan aikana. Tässä sainattu, kellään muulla ei ole tätä. Ja koska se on NFT, niin ne voi vaikka myydä sen eteenpäin myöhemmin ne keikalla olleet. Ja siitä osa siivusta menee tai osa myyntihinnasta menee takaisin artistille. Voi rakentaa kaiken näköisiä järjestelmiä, mitä ei niin kuin mitenkään muuten voisi rakentaa. Tämmöisiä ei kyllä kukaan vielä tehnyt, mutta voisi tehdä. Entä sitten, jos miettii just web 3 ja – kybersodankäyntiä tai näitä kyberhyökkäyksiä. Ja nyt yksi esimerkki. esimerkki tästä, niin bitcoin. Toistaiseksi bitcoin on selvinnyt ilman, että mikään ulkopuolinen taho olisi, olisi tota onnistunut hyökkäyksellä jotenkin, jotenkin tota, muuttamaan tätä tilikirjaa tai sitten kaatamaan sitä koko järjestelmää. Niin, jos tulevaisuudessa jotain, joko niin, että bitcoinin käyttö yleistyy tai sitten nousisi muita tämmöisiä kryptovaluuttoja, niin näkisikö että voisi äh, olla tahoja, joiden intresseissä sitten olisi pyrkiä, pyrkiä, jotenkin hyökkäämään näitä kohtaa? Mielenkiintoinen ajatus. Eli, eli, rahan arvon romahduttaminen, mitä on käytetty sotilaallisessa kriiseissä aikaisemminkin. Ehkä kuuluisin esimerkiksi toisen maailmansodan aikaan. Englanti kävi pommittamassa Saksan markkoja, Saksan väärätettyjä Saksan markkoja Saksaan, jotta rahan arvo romahtaisi ja romahtihan se. Niin kyllähän näitä samanlaisia asioita voisi kuvitella tehtävän verkossa verkkovaluuttoja vastaan tai, tai kryptovaluuttoja vastaan. En oikein osaa sanoa, että kuinka realistista se on, mutta se mikä on ihan niin kuin konkreettinen linkki tähän nyt käynnissä olevaan Ukrainan kriisiin on se, että Venäjän sanktiointi ja nimenomaan Venäjän ruplan arvon romahtaminen ja pankkiliikenteen sanktiointi, niin ihan vähän on, että se tulee ohjaamaan käyttäjiä semmoisiin valuuttoihin, joita ei voi sanktioida. Kryptovaluutat täytästyy, tulee olemaan osa sitä, mi mihin niin kuin ihan lainkuolijainen kansalainenkin saattaa – päätyä, puhumattakaan sitten näistä niin jättirikkaista, jotka haluaa tavalla tai toisella siirtää omaisuuttaan – sanktioiden ulkopuolelle. Ja jos Rahat on kryptovaluutoissa ja kryptovaluutat on jossain muualla kuin jossain vaihtopalvelussa. Et jos on todella he, heillä on omat avaimet omilla laitteillaan, niin nehän on sanktioista vapaita. Nämä valuutat pohjautuvat matematiikkaan ja matikka ei välitä sanktioista. Nythän Ukraina, tämä valtiokin oli, tai siis on ollut näitä eri mahdollisuuksia kanavia tukea, – niin yksi kanava, just, mitä hekin käytti oli siis nämä niin Ethereum- tai Bitcoin-lahjoitukset. Niin niin jos miettii, että Ukrainan niin valtion talous, niin kumpa olisi just periaatteessa turvallisempi tukea, laittaa euroja vai sitten vaikka bitcoinia? Et jos miettii sitä riskiä, että se sitten päätyisi vaikka jonkun sotavallotuksen jälkeen venäläisten käsin se sun raha. Hmm. No se on ehkä sivuseikka. Pääasia, että me tuetaan Et tavalla tai toisella. Jos se ei kyetä py tuomaan. Bitcoinilla tai Ethereumilla, niin sitten eurolla ja jos ei sillä, niin sitten ehkä, ehkä, jollain muulla tavalla. Mutta kyllä koko Eurooppa mun mielestä tulisi seistä Ukrainan takana ja aika hyvin musta tuntuu, että ihmiset näin ajattelevat. Joo. Onko tässä loppuun vielä jotain sellaista, mitä sinulta tekisi mieli esille? Joo. Mun mielestä on myöskin huomata se, että niin kun tässä niin Venäjä-Ukraina-kriisissä, siis Venäjän hyökkäyssodassa Ukrainaan, niin sanktioiden seurauksena, okei, okay, monisuomalainen vientifirma kärsii, mutta kyllähän me ollaan niin kuin kuitenkin siinä mielessä todella hyvässä tilanteessa, että me emme ole riippuvaisia venäläisestä, venäläisestä teknologiasta. Ja tämähän on todella yllättävää. Ja tässä on eletty niin kuin jättimäistä teknologia-buumia vuosikymmenet. Meidän suurin rajanaapuri on maailman suurin maa, joka on täynnä huipputeknologiaa ja huippuyliopistoja, ja maailman parhaita koodareita, kaikkea mahdollista. Silti me ei käytetä mitään venäläistä softaa tai käyttiksiä tai kännyköitä tai Venäjällä tehtyjä läppäreitä. Ei mitään. Osaatteko nimetä yhtään venäläistä teknologiafirmaa? Mun tulee lähinnä mieleen ydinvoima. Niin. Eikö tämä nyt ole aika uskomatonta, että niinku Venäjän suurin softa export Menestystarina kautta aikojen on Tetris, joka on 80-luvulta. Tämä on todella huimaa. Ja tämä tilanne voisi olla aivan erilainen. Venäjä voisi olla Kiina. Kiinahan on vienyt omaa teknologiansa. Meillä on kaikilla kiinalaisia laitteita tässä pöydälläkin parhaillaan. Tai vähintäänkin kiinalaisia piirejä meidän laitteiden sisällä. Vähintäänkin nämä laitteet on kasattu Kiinassa. Eli, eli niin kuin Kiina on toiminut niin kuin olisi voinut olettaa, että Venäjäkin olisi toiminut. Mutta Venäjä on kääntynyt sisäänpäin, ja nyt tässä tilanteessahan se on tosi hyvä. Joo, eiköhän sitten laiteta tämä jakso pakettiin, niin tota, kiitos Mikko sulle vierailusta. Joo, kiitos oikein paljon. Joo, kiitos, ja kiitos kaikille katsojille ja kuulijoille. Jos tykkäsit videosta, niin pistäkää peukkuun, ja laittakaa ihmeessä tubessa kommenttia, ja me nähdään ja kuullaan ensi jaksossa.